Tämä on erikoisnäytön paikka. Mikko Penttilä, sinä saat valita kenet tahansa näyttelijöistä mukaasi tähän näytön paikkaan, sillä tarvitset siihen toisenkin vastanäyttelijän. Valitsen sinut, Roopemon. Ei, tää selitä. Täällä tarvii tyyppi, joka seittää niitä. Mitä me tehdään? Okei, me tehdään, ei. Okei, menkää te muut. Erkku jäs tänne. Erkku, me tehdään siis toi uusi kohtaus. Mulla on tehty Kolinan keikoilla joo, tätä. Joo, kyllä. Elikkä, aina kun näen teiltä jonkun repliikin tai jonkun teon, se on tarvitse selittää sitä mulle, selittää se katsojille. Okay. Ole siitä. Hei, eli... tässä on tää, niin keksi sen tilalle joku uusi, koska mä tiedän ton jo. Okei, okay, elikkä seuraavaksi me nähdään Mikolta ja Roopelta kohtaus. Aina kun mä haluan heiltä jonkun uuden repliikin tai jonkun uuden toiminnan, mä huudan heille uusi. Ja he joutuu tekemään sitä niin monta kertaa, kun mä huudan siihen uusi. Onko joo. Ymmärretty suurin piirtein? Onko kyllä. Teillä ymmärretty? Loistavaa. Ja tämä paikka, mihin tämä teidän kahden hengen kohtaus sijoittuu, on... mä keksin jonkun toisen. Sokkotreffit. Sokkotreffeillä olet. Onpa ihanaa nähdä sut. Niin. Kiitos, Erkku. Hienosti huudeltu. Niin. Onpa ihanaa nähdä uus. Sut. Uus! Kauhean sä oot ruma. Sä oot näytä paljon rumemmalta kuin niissä kuvissa. Uus! Ihanan näköinen sä oot, mutta silti mä vihaan sua. Uus! Mä rakastan sua jo nyt. Hetkinen, eikö sä sanonut, että sä oot 35-vuotias? Uus! Eikö sä sanonut, että sulta puuttuu toinen jalka? Uus! Eikö sä sanonut, että sä oot ammatillas lentäjä? Eihän sulla edes uniformua. Sanoin. Niin. Mutta todellisuudessa olen ammatiltani putousjuontaja. Uus! Todellisuudessa olen ammatiltani putousnäyttelijä. Uus! Todellisuudessa pyrin putoukseen monta kertaa, en koskaan taas mukana ole. Hemmetin katkera! Ja sen takia kutsuin sinut treffeille, Mikko Penttilä. Kiitos kutsusta. Uus! Haista sinä, pitkä koipi home! Minä en ole tänne treffeille tullut. Minä tulin täältä ostamaan makkaraa. Sanoin. Uus! Minä tulin tänne tekemään kärrynpyöriä. Olen entistäkin vaikuttuneempi. Kärrynpyörä sai minut rakastumaan sinun yhä enemmän. Kärrynpyörä sai... Kärrynpyöräsi aiheutti minussa kovan himon. Uus! Kärrynpyöräsi itse asiassa tylsityttää minua. Ota nyt pienet nokoset. Okei. Okay. Hyvä, koska kärrynpyöräni sai myös tuota... Uus liike! Hyvä, koska minulla on nyt kärrynpyöriä lisää tulossa. Että nukut sikeästi varmasti ihan päästä REM-uneen asti. Aivan. Tuli riimi vaimos. Nyt on aika puhua siitä oikeasta syystä, miksi olen täällä. Niin. Mikko Penttilä, kerro minulle, miten putoukseen päästään. Uus! Se olisi ollut kiinnostavaa. Mikko Penttilä, kerro minulle elämän tarkoitus. Uus! Mikko Penttilä, voit sä oikeasti kertoa mulle, miten putoukseen päästä? Voin, totta kai. Sinun pitää tuntea Roope Salminen olla hänen kanssaan samassa improvisaatioryhmässä. Uus! Uus totuus! Sinun pitää olla ylipainoinen näyttelijä, koska pitää mahtua ainakin slottiin. Sinun pitää tehdä parhaasi, olla hauska ja keksiä hyvä hahmo ja osata tehdä kärrynpyörä! Wow! Mikko Penttilä, tämä kohtaus loppuun, Mikko Penttilä, tämä tulee nopeasti, mutta otatko vastaan tämän sormuksen? Uus! Otatko vastaan 2 lippua putoillaan kiertueelle, jolle olemme lähdössä Ernest Lawsonin kanssa ensi helmikuussa? Uus! Otatko vastaan minun sydämeni? Popom. Kiitos. Popom. Vien sen popom. Stella Polarikseen säilöön. Hei hei! Hyvät naiset ja herrat, Roope Salminen ja Mikko Penttilä.